haluan jakaa ystäväni sinun kanssasi yhden näyn, joka sain muutama vuosi sitten. Mutta tänä päivänä, kun ajatukseni kulki täällä Suomen Sionissa ja eri seurakunnissa, niin tämä näky kalliosta tuli minun mieleeni uudestaan. Ja tämä kallio, mikä mä silloin aikoinani näin, oli sellainen todellakin hyvin siisti, puhdas ja tämmöinen tasainen. Ja sillä tavalla sitä voi niin kuin ihminenkin omilla silmillään ihailla, kuinka luonto moninaisuudessaan on myös saanut vuosisatojen tuhansien aikaan tämmöisen alueen, jota sitten voi silmin ihailla, kuinka siisti ja tasainen ja joskus vähän rosoinenkin se kallio on. Mutta tässä näyssä se oli semmoinen tasainen ja siisti. Sitten se minun ajatukseni meni siihen, että kuinka Jeesus ja Pietari ennen Jeesuksen Golgatalle menoa puhuivat keskenään, kun Pietari sanoi, että Herra, tänä yönä, jos mä menen sinun kanssasi vankeuteen ja kuolemaan. Ja mitä Jeesus sanoikaan siinä Pietarille, kun kukko kerran laulaa, niin sinä 3 minut kiellät. Mutta kuinka kävikään sitten, kun Jeesus oli ylipappien ja neuvoston tuomittavana, niin kuinka Pietari kieltikin Jeesuksen 3. Mutta kuitenkin sitten jonkun aikaa näiden asioiden jälkeen Jeesus sanoi Pietarista, että tälle kalliolle mä rakennan seurakuntani. Tämä niin kuin tämmöisenä pohja-ajatuksena siitä, minkälainen kallio Pietari itse asiassa oli. Hyvin rikkonainen, joskus hyvinkin määrätietoinen ja pääasiassa hyvin itsekeskeinen. Mutta Jeesus kuitenkin rakensi kaiken sen juuri tämän kallion varaan. Mutta tämä kallio, mitä se sitten tuli olemaankin, oli kallio, joka muodosti tietynlaisen pohjan tälle näylle, mitä mä nyt sinun kanssasi tahdon jakaa. Siinä näyssä, minkä mä näin, oli todellakin hyvin kaunis ja siistipintainen kallio. Mutta sinne kalliolle tuli miehiä, kenellä oli järeä kivihakkuvasara tai tämmöinen, jos mainittaisiin vaikka hilti vasara, jolla murskataan kallion reikää. Toisella oli jotakin ammuksia, dynamiitteja ja 3. oli joku hakku. Ja jokainen näistä ihmisistä rupesi louhimaan sitä kalliota. Rupesi muokkaamaan sitä sellaiseksi, kuin minkälaisen palan hän halusi louhia siitä kalliosta. No, kun kaikki nämä olivat louhineet sen palasensa, kuka minkin kokoisen, ja sitten lopputulema oli kallio, joka oli raiskattu, oli hyvin pahoin kohdellun näköinen. Mutta kuinka ollakaan sitten kaikki nämä kallion louhijat, kukin rupesi rakentamaan omaa seurakuntaansa tälle kalliolle, minkä he olivat lohkoneet siitä peruskalliosta. Ja minun ajatukseni, minun sydämeni silmi, kun minä ajattelen tätä asiaa, niin tuli mieleen, että
onko todellakin Kristuksen ruumis jaettu meidän mieluisten kallionpalojen muotoon. Ja sanommeko me tätä, että tämä on minun Kristuskallioni. Mutta onko se kallio, minkä Jeesus alun perin tarkoitti olevan, onko se kallio, mikä me ihmiset muovaamme ja teemme omien tahtojemme ja omien elämäntilanteidemme mukana. Kuka on loukkaantunut seurakunnan vanhempi, ei ole saanut sitä asemaa ja valtaa jossakin toisessa seurakunnassa. Ja mille perustalle tämä kallio seurakuntamme on rakennettu? Rakas ystäväni, mä tahdon sen sanoa sinulle. Jeesus ei todellakaan tarkoittanut, että meillä on erilaisia niin sanottuja meidän ihmisten halunmukaisia seurakuntia, jossa me haluamme valloittaa, haluamme olla johtajia, haluamme olla pappeja, haluamme olla niitä tehoihmisiä, jotka vuovaamme omien mieltymysten, kenellä on ylistys olennainen asia, kenellä on joku muu pala Raamatun kirjoituksesta, mille hän on rakentanut oman oppinsa. Minä en sano tällä sitä, että eikö meillä kotiseurakunnat tulee olla. Minäkin kuulun seurakuntaan, enkä ole katunut päivääkään sitä, että olen ajautunut tähän nykyiseen seurakuntaan ja toimin tietyssä luottamustehtävässä, mitkä seurakunnan vanhemmat ja uskolliset veljet ja sisaret ovat katsoneet meidän tehtäväkseni vaimoni kanssa. Ja toimin vammaistyöntekijänä myös omalla sektorillani. Kaikissa näissä minä tarvitsen siskojeni ja veljeni tuen, rukoustuen ja myöskin, jos he näkee jotakin, mitä he haluavat tuoda meidän työmme kautta näkyviin, senkin mä haluan kuunnella. Mutta se lähtökohta ei siihen ole, että minä haluan rakentaa jonkunlaisen pytingin tai vuokrata tilat, jota me rupean nimittämään Kristuksen seurakunnassa. Meillä voi olla näitä erilaisia kokouspaikkoja ja kokoustiloja, mutta ne yksikään ei täytä sitä pohjimmaista tarkoitusta, mitä Jeesus tarkoitti sanassaan. Tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani. Tämä kallio, mikä Jeesus nimitti Pietarin miehen perustettavaksi ja antoi ohjeet viimeisellä aterialla Johanneksen evankeliumin 16. luku ja 21 jaikkohan se oli siitä eteenpäin. Ja kysyi Pietarilta, rakastatko sinä minua? Ja kun Pietari sanoi, että Herra, rakastan, niin siinä yhteydessä hän sanoi, kaitse minun karitsoja, lampaitani. Ja toisessa kerran kysyessä Jeesus antoi ohjeen, kaitse minun karitsojani. Ja niin edespäin, kun kolmannen kerran Jeesus kysyi, niin Pietari vastasi, Herra, sinä tiedät kaikki. Se rakkaus ja se kallio, mitä Jeesus haluaa sanoa, on se kallio, minkä perustana kuitenkin on hän. Hän meidän Herramme ja vapahtajamme, hän meidän kuninkaamme, hän meidän majesteettimme. Ja se, että on Isä, Poika ja Pyhä Henki, kolme yhteinen Jumala pohjimmaisena ja tärkeimpänä asiana. Siellä, missä me vailammekin, siellä, missä me työtämme kukin osaltamme teemme. Näemme sen Kristuksen merkityksen, näemme sen työn ja sen, että meidän kalliomme, mikä on pirtsottu siitä kalliosta, mitä Jeesus on, niin on kallio, joka tulisi olla siinä kiinteästi kiinni, niin alkuperäisessä kalliossa,
Ei mikään meidän oppimme, ei meidän käsien heilutuksemme tai muutkaan opilliset kysymykset ole niitä kysymyksiä, joilla me todistamme, kuinka paljon parempi oppi meillä on kuin jollakin toisella. Koska sellaista oppia, rakas veli, rakas siskoni, ei ole olemassa, joka menee ohi Raamatun. Sen tähden mä haluan tässä yhteydessä puhuessani tästä kalliosta sanoa, että olkaamme veljet ja olkaamme siskot keskenämme yksimieliset siitä, kuka on meidän Herramme, kuka on meidän majesteettimme, kuka on meidän pyhä hengen tarkoittama opetuksen alainen. Kuka on meistä kussakin osassa sitä Jeesuksen Kristuksen ruumiin seurakuntaa. Ja sen tähden, olipa sulla semmoinen minkälainenkin opillinen ajatus, niin muista se, että se ei voi olla mennä yli Jeesuksen. Ei myöskään minulta, eikä myöskään keneltäkään toiselta, vaan meillä on kuitenkin lähtökohtainen keskinäinen yhteys saman Jeesuksen lapsina, saman Jeesuksen palvelijoina, saman Jeesuksen opetuslapsina, saman Jeesuksen pyhän hengen osallisuudessa olevina velinä ja siskoina. Kaikki se, mitä me teemme, tehkäämme me sydämestämme, niin kuin tulee tehdä meidän Herrallamme Jeesukselle